pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car in the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Huomenta. Tänään meillä on vähän erikoisempi päivä toi PT Vatanen. Se halusi kokeilla driftingiä ja tänään me annetaan siihen mahdollisuus sille. Katsotaan minkälainen päivä tästä tulee. Ihan ensiksi pitää kuitenkin tehdä vastuuvapauslomakeet, jos sattuu käymään oho. Tänään pitäisi tehdä myös toi illan jakso valmiiksi aamulla, että katsotaan etteikö sen tekee. Kyllä tässä taas kiire tulee. Eilen valvoin tohon yhteen asti noit omia töitä tein. Aamulla otetaan näin. Nyt on viralliset työt niin sanotusti tehty ja sitten vielä toi tämän päivän jakso editointi tossa ennen kuin lähdetään. Ja vietään tässä nyt eka kahvia, että jaksaa pöristä. Ei tää nyt ihan vatasen aamupalalta näytä, mutta maha tulee täyteen. Oli siellä vähän paprikaakin. Ois tässä ollut kananmunaakin, mutta en jaksa paistaa. Joo, isäntä itse. Tässä editoinnissa se aika vierähtää. Kello on 10:10 ja Vatana 11 Hollolassa ja mä oon vielä Keravalla. Elikkä kyllä tästä vielä kiire tulee. Katsotaan, eikö mä ennen Vatasta hallille. Mielenkiintoinen päivä tulossa. Tosi hauska. Vatanen kokeilee driftaa Silviolla. Kuten arvata saattaa, niin mähän on taas viimeinen, joka täällä on hallissa, että niin. Moi! Jätkät on siivannut täällä niin oikeesti. Meillä on pikkasen vitun täällä. Mitä täällä tapahtuu? Me tehdään sulle tuuletusreikiä tänne lattiaan. Ei kengät ei hikoilla niin paljon. Tonnuri. Mä olin myöhässä. Ei mitään. Niin hommeet kuin. Se on. Normaalistihan tässä on vakiona kaasulappa täällä. Täällä hajoaa tää ruuvi. Sekunnin viive. Nostat kaasun tää vielä niinku menossa. Eli sä joudut ennakoimaan sekunnin verran niinku mitä teet. Okay. Joka vaikuttaa sit siihen lähtöön. Milloin sä irrotat kytkimen, niin silloin sun pitää sekuntia aikaisemmin vähän niinku painaa kaasua versus siihen kytkimen niinku irrotukseen. Ei, tähän kuulostaa helpolta. No se on niinku ihan. Ei se mitään. Mut se oli hyvä, että varattiin ihan koko päivän aikaa. Niin. Joo. Ensimmäistä 3 tuntia. Että kun se kytkin on niin raaka, niin sitä ei saisi luistaa tai ei saa luistaa. Joo. Yhtään, koska se niin joko tarttuu tai se ei tarttu. Joo. Eli jos kytkin päällä nostetaan, se sitten niin nostetaan. Joo. Lämää pohjaa ja kytki irti vain. Joo. Lähdetään no! Heti poikittain. Siis futtimalla kun lähtee liikkeelle. Se on periaatteessa paras. Niin. Meillä sit sitä, että sä ajat niinku liian varovasti, niin se niin. On niinku ehkä mikä niin se tappaa huono. Varmasti ton okay. Voimansiirron. Sit mä unohan sen suunnitelman. Joo, kun driftingiä hän ei pysty ajaa, ellei sä ajaa niinku ylikovaa. Joo, niin kyllä. Se on nimenomaan se, että et jos miettii, että nostanko mä, niin silloin ajaa saman tien seinään, niin silloin pitää painaa niinku kaasua. Aivan, joo. Se on sillä niinku voi pelata sen. Mutta no niin. Me lähdetään sillä, että ensin ykkönen on se, että yritetään saada auto liikkeelle. Sitten kakkosasia on se, että sillä saadaan niinku kakkosvaiheella heitetty niinku yhtenäinen ympyrä. Joo. Ja sitten lähdetään niinku tekemään siitä, että kuolevaihto, eli sitten lähdetään tekemään 8, ja sitten miten se sit luonnostuu, että päästäänkö me kolmosvaihteelle. Että joo. Okay. Niinku kakkosellakin on kyyti jo aika. Siis kakkosella me päästään 160. En mä luule, että me ei tarvitse yhtään laittaa isoa. Tuolla kato, me saadaan keiloista tehtyä sitten, ennen sinä pääset niinku sisään siihen, niin voidaan tehdä joku sellainen muukka juttu, että pääset vähän kokeilemaan, miten lähelle keiloa pääsee. Ei ole betoniporsaata vastassa. Joo, ei. Mä kokeilin vähän driftausta viime viikolla tuolla Lampolla, mä ajoin sen radalla ulos. Onneksi siinä on. Joo, siis se oli semmonen rallikrossirata, mutta siis asfalttipätkä kokonaan. Mut paljon nyppylöitä ja tiukkia kurveja. Joku 5 rundia mä ja mulla oli luistoestot ja kaikki hallintalaitteet päällä. Ja mä kokeilin vähän nopeuttaa tää rotutus. Mä vittu nää luistoestot pois. Sitten tulee nyppylä ja heti kääntyy sen jälkeen. Se auto kevenee sitten. Hop. Ja sit pyörin. Näin jälkeenpäin mietittynä. Jäiköhän Vataselle mitään tosta äskeisestä mieleen? Katsokaapa uusintana. Panaa vaan.
Okei. Okay. Niin. Okei. Okay. Ei tähän päivä... kuulostaa helpolta. Mut se oli hyvä että varoitti ihan koko päivän aikaa. Joo. Niin. Joo. No tietty. Mutta takella. Joo. Okei. En mä halua. Heti kun rupeaa vähän konkretisoitumaan. En mä halua. Aja sää. Kypärä nyssy. Eli meemipankki on valmiina räjähdys. Joo. Mä oon kyllä aina Keijon näköisenä. Tulee mieleen jotkut lapsuuden kuvat, kun ollaan siellä. Joo, hymyile nyt! En halua mitään! Kypärämmössä on pakko laittaa. Joo. Nyt tuli ihan semmonen fiilis, että nyt voi mennä kovaa. Joo. Nyt ei käy kuinka. Kouluka. Kyllä koulu. Me kuullaan kyllä toisemme, mutta nää ei kyllä kuule miten puhutaan. Ei niin. Tää mieltä sä oot oikeesti näistä sun tallikaverit. No siis, mä en tiedä, onko tässä niin hyvää suodatinta. Ei oo niin hyvää suodatinta, vois sanoa rehellisesti niin. Tää rauta. Kato, kun rauta nousee. Minä nostelen joka päivä tuolla salilla ja sit aina kysytään, että tuutko auttamaan. Mä sanon, että teidän se pitää nostaa, kun työtä... No niin, kato, kun selällä nostettiin oikein oppi. Sieltä otettiin oikeesti työkalut pois. Niin jo. Itse asiassa Markus on ollut täällä koko yön. Oliko täällä yhteen vai kahteen asti täällä? Mä lukin pommiin. Joo, 4. Siis... Mahtuu. Rehellisesti. Joo. Mulle ei ylety jalat polkimille. Kuka tän ajan oikeesti traivoo? Herra Joel itse. Joo, mä voin ekan kerran kokeilla sitä kytkimen käyttöä, kun siinä on 100 metriä joka suuntaan, silleen tyhjää. Otaankin tiivis. Jollain nääkin on maksettava. Takasin vain ja pahasti pitää ryssiä sitä keskeltä ajaa vettä. Haluaisin mä redditty rohkeen. Ei muuta kuin tota noin niin... Vapaa. Laitapa käsi näin! Mitä? Ei tarvitse yhtään! Ollaanko me valmiita laittamaan? Ollaan. Vitsi tää on liukas. Onks hauskaa? On. On tää kyllä rotti mies sun, ei voi mitään. Kääntyy tosta. Kääntyy.
Pitää nähdä, että sä pystyt ottaa sen hallun. Joo, joo, joo. Mutta siis se oli ihan oikeassa, kun sanoi stop, stop. Mä sanoin, mitä vittu, se rauhoitun faija. Sitten kun päästi kaasun, niin se huomasi, miten se yhtäkkiä hyökkää. Joo, se hyökkää tasan sinne. Joo, joo. Kun ei mulla ole harmaata kaavista, mihin kohtaan nuo renkaat osoittaa, niin päästään kaasun. Hop! Jarru! Ei kun ripperi ostaa. Niin kyllä tämä nyt niinku pahasti vaikuttaa siltä. Kyllä mä tossa jo heti aamulla kyselin, mistä hinnoissa noin nykyään pyörii. Tuliks muuten edes pientäkään savukikkaletta? Tuli. Joo, joo. Se oli ihan pieni. Joo, joo. 19.9. radalle komin kisat, niin tuutko sinne sitten? Mä voin tulla sitten sinne tota, niinku, tämmöseksi finaalihaasteeksi. Mutta jos yksi semmonen toive. Sitä on kuitenkin aika kaukana tosta metsärajasta. Okei. Niin, mutta ettei tää painosta mua niin kun lähdetään. Pitääkö mä tässä jo poikittaa sitten? Tuolla. Ai, mitä helvettiä? Joo, joo. Ai tuolla? Joo. Katsotaan niinku tonne mihin me ollaan menossa. Eli aina se, että jos sä vilkaset tonne päin, joo, niin auto on ihan varmasti siellä. Niin, niin, niin. Eli yrität katsoa tonne päin ja sit kun sä oot tässä, niin haet jo tuolta sitten seuraavaa kiintopistettä, minne sä haluut mennä. Hyvä, tajusitteko. Niinkö on selittynyt puoli tuntia, että miten ajetaan? Se on vaan tällöin. Tää. No, hyvä. Se oli siinä, minkä ajella. Yeah.
rankkaa olla kyydissä. Auto on ehjä. Vielä toistaiseksi. Kaikilla on ollut hauska päivä. Oliko rankkaa? Tää, ihan tosta vaan. Ihan tosta vaan. No, hashtag tosta vaan. Ei, oli kyllä, oli fyysistä homma. Et kyllä tää ihan tota, sanotaan moottoriurheiluksi, niin se urheilu ei oo ihan huvikseen sinne niinku takaliitteenä. Oli kyllä tosi hauska, todella hauska. Aluksi meinas vähän turhauttaa, kun tota, ei tullut mitään, mutta sit kun sai selkeen jonkun vähän pienen radan tai yhden mutkan selkeen, mitä seurata, niin sitä se rupesi melkein sujumaan. Eikö sujunut ihan hyvin? Se sujuu tosi hyvin. Yes. Siis se sujuu tosi hyvin. Kyllä. Sitten joskus, jos tehdään samanlaista projektia, niin sitten tota... Mennään oikealle radalle. Mennään ehkä jonnekin radalle. Kyllä. Ei, kiitos tästä. Oli tosi siisti päivä. Tää on tämmösiä, niinku, tämmösiä kokemuksia, mitä nyt aika harvoin pääsee kokemaan. Niin mukava puuhastella yhdessä tällaista. Ja katsotaan, jos tälle saadaan joku jatko tehtyä vielä. Never know. Siisti päivä oli. Keep your head on tight. I know brain in mind, me baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.